Ja tällä kertaa me visailemme niin, että meidän pitää arvata maa. Eli maa on kyseessä. Dilledong! Tämä maa sijaitsee Skandinaaviassa. Aivan oikein. Ja se maan naapurirajoja ovat Venäjä, Norja ja Ruotsi. Näin on. Dilledong! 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 Tällä kertaa haetaan siis maata, kokonaista valtiota. Dilledong! Mainittakoon, että tämä maa muuten kansainvälisesti mainittuna on nimeltään Finland. Kiteytettynä Suomi tunnetaan ulkomailla Finlandina. Dilledong! Dilledong! Ja tämän maan arvaaja voittaa tänään 1500 euroa puhtaana käteen. Se on huima raha. Mitä muuten tekisit tällä rahalla jossain?